Noin. Heipä hei! Tervetuloa mun ensimmäiseen live-lähetykseen. Katsellaan, mä en ole koskaan aikaisemmin pitänyt näitä livejä, joten nyt vähän tutustun tähän samalla, että miten tämä kaikki tekniikka toimii. Katsotaan. Mä sain tämän idean ihan yhtäkkiä eilen päähäni alkaa tekemään näitä live-videoita, joten todennäköisesti nyt kestää vähän aikaa, että te ihmiset löydätte nämä ja no ensinnäkin löydätte jo tienne tänne katsomaan näitä, joten nyt näistä pitäisi tulla nauhoitteet ja sitten mä julkaisen ne siellä mun Palauta energiaelämääsi sivustolla. Joten mä alan tässä nyt vaan käymään näitä asioita läpi ja sitten osanottajat voitte tulla mukaan sitä tahtia, kun löydätte tienne tänne. Eli tällä ensimmäisessä live-lähetyksessä mä ajattelin nyt käydä läpi vähän sitä, että mitä Eden Energy Medicine on. Koska tämä on tosi uutta Suomessa. Tietysti erilaisia energiahoitomuotoja Suomessa ollaan tehty jo pitemmän aikaa. Näistä ehkä tunnetuinkin on reiki, mutta sen lisäksi on monenlaisia muita. Eli tämä Eden Energy Medicine kuuluu näiden energiahoitojen joukkoon. Ja mikä tässä on niin kuin erityistä tässä Eden Energy Medicinessä on se, että tällä me pystytään vaikuttamaan 9 erilaiseen energiajärjestelmään meidän kehossa. Näistä en tiedä missä määrin sulle on tuttuja nämä tällaiset energiajärjestelmät kehossa, niin mä käyn niitä vähän tässä läpi, niitä yleisimpiä. Eli ensimmäisenä, mitä mä itse tiesin ennen kuin enemmän tutustuin näihin energiahoitoihin, niin tiesin meridiaaneista, eli energiakanavista. Meillä on 4 sellaista päämeridiaania, ja ne kaikki kulkee tiettyä reittiä pitkin meidän kehossa. Eli jos ajatellaan esimerkiksi keuhkomeridiaania, niin sen alkupiste on meillä täällä rinnan yläpuolella ja se täältä kulkee olkapään yli ja tästä peukalon puoleista käsivarren sivua täältä peukalosta ulos. Siinä on mitä reittiä keuhkomeridiaani kulkee meidän kehossa ja sen lisäksi on tietysti niille 13 muulle energiakanavalle omat reittinsä kehossa. Ja sitten millä tavalla näissä energiahoidoissa huolletaan näitä energiakanavia on, että siellä voi virrata liikaa tai liian vähän energiaa, niin sen perusteella, että mikä siellä on ongelmana, niin joko tuodaan lisää energiaa tai sitten otetaan sitä ylijäämää pois. Ja sillä tavalla sujuvoitetaan sitä energiavirtausta. Kaikki on liitoksissa toisiinsa, eli usein energiajärjestelmässä, niin siellä kun on jossain liikaa, niin se tarkoittaa, että jossain muualla on liian vähän. Eli sillä tavalla niissä energiakanavissa on usein tarvetta niitä tasapainotella. Sen lisäksi tunnetuimpia energiajärjestelmiä on myöskin chakrajärjestelmä. Meillä on 7 eri sellaista päächakraa lähtien täältä häpyluun kohdalta. Siellä meillä on sellainen juurichakra ja sitten sieltä noustaan ylöspäin. On sydänchakra esimerkiksi tosi tärkeä nykyään, kun on niin paljon meneillään täällä meidän ympärillä, niin sydänchakra ainakin itsellä tuntuu, että siellä on paljon puhdistamisen tarvetta ja kaikenlaiset, ylipäänsä mikä näissä chakroissa on merkittävää on se, että ne on semmoisia, missä on monta kerrosta. Siellä on yhteensä 7 kerrosta yhdessä chakrassa ja ne sisältää meidän koko elämän historian. Eli ne ulomaiset kerrokset, ne sisältää näitä tällaisia nykypäivän tapahtumia ja kaikki
varastoituu tänne meidän kehoon. Ja mitä syvemmälle niitä kerroksia me mennään, niin sitä pitemmälle meidän historiaan me mennään. Eli siellä ihan syvimmässä kerroksessa siellä on jo sitten varastoituneena asioita, jotka ei ole edes tapahtunut tässä meidän nykyisessä elämässä. Tässä mennään, en tiedä, uskotko sä itse, että meillä on ollut aikaisempia elämiä. Mä kun olin Intiassa joogaohjaajakoulutuksessa, niin mä siellä opin itse uskomaan, että me ollaan eletty, meidän sielu on elänyt aikaisemmin jo jossain muussa elämässä. Ja myöskin ne kokemukset voi olla sellaisia, mitkä siellä meidän kehossa häiritsee meidän kehon toimintaa. Ja monesti itsellä esimerkiksi on paljon lapsuuden traumoja, niin siellä tietyissä kerroksissa ne sijaitsee ja niitä pitää puhdistaa sieltä pois ja sillä tavalla saa ne pois vaikuttamasta tähän nykyelämään. Eli nyt ollaan käyty läpi jo meridiaanit, chakrat ja sitten esimerkiksi aura on semmoinen, minkä saatat tietää. Se on se semmoinen meidän suojakehä. Sen kuuluisi mennä vähintäänkin niin kuin meidän käsivarsia. Jos sun käsivarret on suorana sivulla tai mihin tahansa suuntaan, niin auran pitäisi yltää vähintäänkin sille etäisyydelle sun kehosta. Se on se semmoinen suojakenttä, joka silloin kun se on vahva, niin silloin kaikki semmoinen, mikä pääsee tulemaan tuolta ulkoa päin, niin se ei pääse vaikuttamaan niin voimakkaasti sinuun. Jos ajatellaan esimerkiksi, mietit omaa elämääsi, että jos kaikki ulkopuoliset asiat vaikuttaa suhun voimakkaasti, että esimerkiksi jos sä oot tekemisissä semmoisen ihmisen kanssa, joka on vaikka äärimmäisen pahalla tuulella, negatiivinen, jotain tällaista, niin mietipä omalle kohdalle, että miten se vaikuttaa suhun. Et tuntuuko, että se tarttuu tosi helposti suhun vai pystytkö sä sitä vastustamaan? Se on jo selkeä merkki siitä, että se sun aura, että onko se vahva vai heikko. Eli jos se on heikko, niin silloin sä herkästi imaset ne muiden tunnetilat itseesi. Mulla itsellä lähtökohtaisesti mun aura oli täysin romahtanut mun päälle ja sen seurauksena tuntuu, että mä en oikein jaksanut edes mennä mihinkään ihmisjoukkoon, koska siellä herkästi, tai kun mä imin kuin pesusieni, ne kaikki muiden energiat, niin se rasitti mua tosi paljon. Ja sitten kun mä aloin vahvistaa sitä mun auraa, niin nykyään se on paljon helpompaa tuolla ihmisten joukossa olla. Mä oon laittanut päälle sellaisen, että te voitte lähettää mulle tämän livestreamin aikana täällä viestejä. Eli jos sulle tulee mitä tahansa kysyttävää, niin kysy ihmeessä, niin mä mielelläni vastaan. Mä yritän tässä samalla vähän seurata sitä, jos niitä viestejä tulee. Mä oon sen verran kokematon näissä teknisissä asioissa, että mä en itse asiassa tarkalleen tiedä, miten tämä toimii, mutta eiköhän me selvitä. Eli mä haluaisin tästä mielellään tehdä sellaisen vuorovaikutteisen ja sillä tavalla tehdä näistä sellaisia, mitä te kuulijat haluatte tietää. Eli 3 energiajärjestelmää, mä en käy nyt syvällisesti läpi kaikkia 9. Nämä 3 on ehkä semmoisia kaikista tunnetuimpia. Ja sitten 4. on ehkä tämmöinen Radiant Circuit-energiajärjestelmä, joka vastaa kaikenlaisesta elämän ilosta sun elämässä. Eli silloin, jos ne Radiant Circuitit ei oikein kunnolla virtaa, niin silloin sieltä sun elämästä puuttuu pitkälti ilo. Ja se ei tietenkään ole kenenkään elämän tarkoitus tarpoa täällä ilman elämän iloa. Eli silloin, jos sä oot esimerkiksi masentunut, niin silloin suurella todennäköisyydellä ne sun Radiant Circuitit ei siellä kunnolla virtaa. Ja myöskin Radiant Circuitit on siinä mielessä tosi tärkeitä, että jos siellä ei kunnolla virtaa energiaa, niin silloin sun kehon se semmoinen fantastinen itsensä korjausmekanismi ei ole kytkettynä päälle.
Eli senkin takia on tosi tärkeää edistää sitä energian virtausta niissä radiant circuitissa. Ja sen lisäksi on myöskin sitten, en tiedä oletko koskaan kuullut näistä tällaisista kiinalaisen lääketieteen mukaisista elementeistä, vesi, puu, tuli, maa ja metalli. Eli nämä muodostaa yhden tosi merkittävän energiajärjestelmän meidän kehossa. Ja nämä elementit, niin ne edustaa, ne itse asiassa kun saa tietoa siitä, että meillä kaikilla on yksi näistä elementeistä on semmoinen hallitseva. Ja se määrittää pitkälti sitä, minkälainen sä oot. Ja sitten yleensä 1 tai 2 muuta, puhutaan sekundäärielementistä, niin ne myöskin kertoo paljon siitä, että minkälainen sä oot ihmisenä ja sitten minkä takia sä teet asioita niin kuin sä teet ja miksi se ilmaisee myöskin sun heikkoudet, että minkä takia sulla on sellaisia vaivoja kuin sulla on. Et mä esimerkiksi itse, mun pääelementti on metalli ja siihen kuuluu näistä meridiaaneista, keuhkomeridiaani ja paksusuolimeridiaani. Niin yleensä ne sun elementit, millä tavalla sä reagoit asioihin, niin ne nousee selvimmin esiin silloin, kun sä oot stressaantunut. Eli kun otetaan huomioon, että sinne metallielementtiin kuuluu nämä keuhkomeridiaani ja paksusuolimeridiaani, niin mä itse esimerkiksi silloin, kun mä oon stressaantunut, niin nyt kun on oppinut havainnoimaan omaa kehoa, niin mä huomaan, että mun hengitys muuttuu heti sellaiseksi pinnalliseksi, eli se ilmenee saman tien keuhkoissa. Ja sitten mä oon kärsinyt tosi paljon elämässäni suoliston huonosta toiminnasta, ummetuksesta, eli se myöskin lähtee sieltä nykyään, kun se ei enää mua juurikaan vaivaa. Mutta silloin kun mä oon stressaantunut, niin silloin se lähtee sieltä nostamaan päätään. Eli sillä tavalla, siitäkin mä pystyn joku tietää näistä elementeistä, niin pystyy jo päättelemään pitkälti sitä, että mitä elementtiä kenties itse voisi edustaa. Sitten jos mietitään luonteen piirteitä, minkälainen on metallielementin ihminen, niin se on semmoinen järkevä, looginen ihminen, analyyttinen, mitä mä itse asiassa itse tosi paljon oon. Ja sen takia mä näen, on heti kun mä tutustuin tähän Eden Energy Medicineen, niin mun on ollut helppo omaksua tämä osaksi itseäni, koska tämä on tosi loogista. Eli tässä ikään kuin tutkitaan ihmiskehoa ja sellaisen lihastestauksen avulla löydetään ne kunkin ihmisen kehon niin sellaiset epätasapainotilat. Eli tämä on pitkälti semmoista tutkimustyötä, mikä sopii tosi hyvin metallielementin ihmiselle. Mulle tämä kaikki on alusta saakka tuntunut tosi luonnolliselta tehdä näitä asioita ja sitten kun tämä on loogista, niin on ollut mulle helppo oppia ja muuta. Ja sitten jollekin toiselle, jossa taas on vähän metallia, niin silloin se loogisuus ei niinkään vetoa, vaan sitten on totta kai monenlaisia muita asioita, minkä takia ihmiset saattaisi tästä niin kovasti tykätä. Mutta mulle tämä on oikeasti sopinut tosi hyvin ja nyt kun olen siihen sukeltanut syvemmälle, niin toivoisi, että olisi törmännyt tähän jo 10 vuotta sitten, mutta koskaan ei ole liian myöhäistä, joten tässä nyt ollaan ja koko ajan mennään syvemmälle. Sitten jos tässä kerron itsestäni, niin mun sekundäärielementti on tuli ja se taas mulla itsellä ilmenee sillä tavalla tulielementtiin. Monesti silloin, kun tarkastellaan sekundäärielementtiä, niin sieltä nousee niin kuin monia semmoisia, millä tavalla sanoisin, että vaivojen kautta niin kuin tunnistaa helposti näitä. Että itsellä tulielementtiin kuuluu olennaisena osana semmoinen tunnetilana panikointi ja sitten oireena ahdistuneisuus ja kaikki tällainen, niin mulla itsellä mä oon kärsinyt tosi paljon ahdistuneisuudesta
Ja se itse asiassa on se syy, minkä takia mä alun perin vakuutuin tämän Eden Energy Medicine tehosta, on se, että mä sain apua siihen valtavaan möykkyyn täällä mun rinnassa, mikä tuntuu, että siihen ei auta yhtään mikään. Eli mä olin kokeillut monenlaisia asioita jo ennen sitä, totaalista ruokavaliomuutosta, erilaisia lisäravinteita, joogaa, kaikenlaisia hengitysharjoituksia, kaikkea mahdollista, ja tuntuu, että silti se ahdistusmöykky siellä vaan on ja jopa niin kuin kasvo. Niin sitten viimeisenä oljenkortena vielä kokeilin tätä Eden Energy Medicinea, minkä verkkokurssiin mä olin törmännyt jo vähän aikaisemmin. Ja se alkoi sulattaa sitä möykkyä täältä mun rinnasta, ja sillä tiellä tässä vieläkin ollaan. Eli silloin olin niin vakuuttunut tämän tehosta, että halusin opiskella sitä syvällisemmin ja sitä auttaa myös muita ihmisiä pääsemään näistä mitä moninaisimmista vaivoista ja terveysongelmista eroon. Ja tosiaan sitä olen nyt viime aikoina tehnyt paljonkin. Eli tässä tuli jo monta eri energiajärjestelmää meidän kehossa. Niitä on vielä muitakin, mutta ne on semmoisia vähemmän tunnettuja. Niin kun mä hoitosessiossa mä teen ihmisille hoitosessioita ihan fyysisesti, ne kestää yleensä 1,5 tuntia, välillä semmoinen rentoutushoito, niin siihen riittää tuntikin. Mutta mikä on ideana siinä, kun mä niitä hoitoja teen, siihen kuuluu olennaisena osana kosketus, ja sen takia mä mieluusti teen niitä ihan fyysisesti, koska silloin mä pystyn itse sieltä lihastestauksen avulla etsimään ne juuri sun kehon energeettiset epätasapainotilat, ja sitten kun niihin vaikutetaan, niin sitä myötä alkaa sitten tapahtumaan ihmeitä. Eli mitä tässä Eden Energy Medicinessä tehdään? Tämä ensinnäkin pohjautuu kiinalaiseen lääketieteeseen, mikä on tuhansia vuosia vanha. Periaatteet on aika samoja kuin akupunktiossa, jos yhtään tiedät niitä periaatteita. Eli siellä akupunktiossa käytetään semmoisia akupisteitä, mitä on meidän kehossa. Ne sijaitsee ne akupisteet näiden energiakanavien varrella, ja kun niihin vaikutetaan akupunktiossa neuloilla, eli siinä akupunktiossa se neula täytyy olla millin tarkasti siinä tietyssä pisteessä, mutta tässä Eden Energy Medicinessä me käytetään näitä tällaisia akupainantapisteitä käsillä, eli hoidetaan. Mun kädet on elektromagneettiset, mutta niin on myöskin sinun. Eli se on tässä se kaikista ihanin juttu, että sä pystyt tekemään tämän kaiken itse itsellesi. Tai sanotaan nyt, että melkein kaiken pystyy tekemään itselle. Totta kai on sitten semmoisia asioita, joissa tuntuu, että ei oikein kädet riitä ja joutuisi harrastamaan akrobatiaa, että joutuisi vääntäytyä niin hankaliin asentoihin. Että sen takia ihan kaikkea ei pysty itselle tekemään, mutta suurimman osan pystyy. Ja sitä mä just teen itse tässä, kun mä hoidan ihmisiä. Kun mä löydän niitä just sun kehon energeettisiä epätasapainotiloja, niin mä siinä samalla ohjaan sua itse hoitamaan itseäsi. Eli annan sulle vinkkejä sellaisista yksinkertaisista harjoitteista, joiden avulla sä pystyt siinä hoitosessioiden välissä viemään niitä asioita eteenpäin itse. Eli se tässä on ehkä se kaikista parasta, kun ajatellaan usein, että jos sä meet vaikka kiropraktikolle, osteopaatille tai sille akupunktiohoitajalle, kaikki me tehdään vähän niin kuin samankaltaisia asioita, mutta usein on se, ja vyöhyketerapeutin voisi lisätä tähän myöskin, niin usein on niin, että sä meet sinne hoitajalle ja hän tekee mitä tekee, ja sitten sä meet sinne seuraavan kerran ja siinä välissä ei oikeastaan tapahdu mitään. Kun nämäkin nyt saattaa vinkata sulle jotain yksinkertaisia asioita, mitä sä voit tehdä, mutta
meidän Eden Energy Medicine hoitajien tavoitteena on se, että me lopulta tehdään itsestämme tarpeeton. Eli sen lisäksi, että mä annan näitä fyysisiä sessioita, hoitosessioita, niin mä myöskin annan etävalmennusta, jotka yleensä kestää 3 kuukaudesta ihan vuoteen asti, niin siinä näissä etäsessioissa, mitä mä yleensä videon kautta toteutan noin 2 viikon välein, niin siinä mä opetan perin juurin mun asiakkaille, että miten sä teet sitä lihastestausta itse, miten sä löydät ne sun kehon energeettiset epätasapainotilat itse, ja pystyt sen myötä, kun sulla on semmoinen epämääräinen olo, mistä sä tunnistat, että sun keho ei nyt ole tasapainossa, niin sä pystyt löytämään sen syyn, mikä siellä taustalla on, mikä aiheuttaa sulle sitä olotilaa. Ja sitten sä pystyt antamaan itsellesi täsmähoitoa juuri siihen asiaan. Eli tästä me päästäänkin nyt sitten näihin tällaisiin asioihin, mitä mä ajattelin tässä ensimmäisessä live-lähetyksessä käydä läpi. Eli se, että mitkä on ne meidän kehon ihan perusenergeettiset tarpeet, mitkä täytyy olla kunnossa, että meillä on edes edellytyksiä voida hyvin. Mä oon aikaisemmin tehnyt jo videoita, en live-lähetyksiä, mutta videoita, joissa mä oon itse asiassa alkanut käymään jo läpi näitä perustarpeita. Niitä ensinnäkin ihan perustavaa laatua oleva asia, mikä täytyy olla kunnossa, on se, että sun energioiden täytyy ristetä. Sieltä mun tästä Palauta energia elämääsi -sivustolla löytyy ihan niitä ensimmäisiä videoita, mitä mä tein, niin siellä mä käyn läpi sellaisen harjoitteen, millä sä pystyt edistämään sitä sun energioiden risteämistä. Eli silloin kun sun energiat ei risteen, niin silloin sulla on ikään kuin käsijarru päällä, että sä et yksinkertaisesti niin kuin saa sitä sun täyttä potentiaalia kehosta revityä irti, vaikka mikä olisi. Jos sä ajattelet, että autollakin ajat sellainen, että sulla on koko ajan käsijarru päällä, niin vanhassa autossa se voi olla jo sen verran kulunut, että sä pystyt siitä huolimatta niin kuin pakottaa sitä autoa eteenpäin. Mutta uudessa autossa, kun se käsijarru on päällä, niin se on niin voimakkaasti päällä, että se auto ei liikahda mihinkään. Eli tätä samaa mä siinä aikaisemmin tekemälläni videolla käytin tätä samaa vertauskuvaa. Eli silloin kun sä oot elänyt sen ongelman kanssa pitkään, niin silloin sä oot ikään kuin se vanha auto, jossa sä pystyt puskemaan itseäsi eteenpäin, vaikka se käsijarru olisi päällä, mutta se on hirveän työlästä. Mutta sitten kun sä tasapainotat sun kehoa ja tuut tietoisemmaksi näistä asioista, niin sit sun keho muuttuu ikään kuin siksi uudeksi autoksi. Ja kun energiat lakkaa risteämästä, niin se käsijarru on niin voimakkaasti päällä, että sä et kertakaikkisesti pysty pakottaa itseesi eteenpäin. Tämä on huomannut tosi hyvin mun omassa elämässä. Eli aikaisemmin mä olin sellainen, että mä todellakin puskin eteenpäin, oli tilanne mikä tahansa, ja sen seurauksena totta kai sitten olin lopulta tosi uupunut. Mutta nykyään, kun mitä moninaisimmista syistä, että kun sä ylität sun kehon rajat, niin se on ikään kuin se jarru, joka silloin tulee automaattisesti päälle kertomaan sulle, että nyt sun on tarvetta levätä. Niin silloin kun itsellä käy näin, niin silloin sohva kutsuu vaan niin voimakkaasti puoleensa, että ei yksinkertaisesti jaksa tehdä oikein mitään. Eli sen takia suosittelen suuresti, että jos tunnistat oireita tästä näin, että ne energiat ei risteen, niin on ensinnäkin se suunnaton väsymys, tunne, että sä käyt vajaateholla. Sen lisäksi siihen myöskin liittyy voimakkaasti semmoinen apatia, masentuneisuus, mitä mä itse nykyään tunnistan sen tosi selvästi silloin, kun mun energiat lakkaa risteämästä, että oikeasti olotila on tosi masentunut. Eli varmastikin monen masentuneen ihmisen siellä hyvinvoinnin taustalla on tämä energioiden risteämättömyys. Eli ne kun saa risteämään, niin sen seurauksena se mielialakin siitä piristyy tosi paljon.
Mutta sitten mä en tiedä kuinka moni teistä, silloin mä kuukausia sitten jo sen videon alun perin tein ja julkaisin ja sainkin joiltakin palautetta, että se ei tunne mitään eroa. Ja sitten mä tajusin itse myöhemmin, että monesti meidän keho on niin monesta eri näkökulmasta poissa tasapainosta, että sen takia, että jos ei niitä muita epätasapainotiloja korjata siinä samalla, niin se risteämisharjoitus yksistään ei pääse siellä kunnolla toimimaan. Eli sen lisäksi, mikä täytyy olla myöskin kunnossa, on se aura, mistä puhuin, yksi näistä energiajärjestelmistä. Että jos ei sulla ole sitä minkäänlaista energeettistä suojaa sun keholle ulkoapäin tulevia asioita kohtaan, niin silloin on vaikea myöskään saada niitä energioita pysyvästi risteämään. Mä itse yhdessä vaiheessa ihmettelin, kun mun energiat ei ristänyt, kun mä vähän väkipakosta jouduin puskemaan itseäni eteenpäin, niin sitten mä havahduin huomaamaan siihen, että se aura taas on niin heikko. Niin kun rupesin samaan aikaan vahvistamaan sitä, niin sen seurauksena alkoi se risteämisharjoituskin paremmin pitämään. Eli tämä auraharjoite on myöskin semmoinen, mistä mä oon tehnyt videon aikaisemmin. Eli jos sitä mun sivustoa siellä katsot alaspäin, niin sieltä tulee nämä kaikki tällaiset vastaan. Mutta monesti tosiaan tarvitaan sitä kehon tasapainotusta monenlaisesta eri kulmasta ennen kuin ne sitten oikeasti alkaa pitämään. Ja sitten kun ne alkaa pitämään, että ne energiat vankasti risteen, niin sitten elämä oikeasti muuttuu paljon valoisammaksi. Sä saat tosi paljon virtaa elämään ja nimenomaan sitä positiivisuutta, myönteisyyttä, kaikkea se masentuneisuus ja tämmöinen apatia, niin ne väistyy, niin sen jälkeen sulla on niin paljon parempi olla. Eli tässä tulikin jo samalla energioiden risteäminen ja sitten vahva aura. Ne on kaksi semmoista tosi perustavaa laatua olevia asioita, jotka täytyy olla kunnossa. Ja sitten sen verran vielä mainitsen tuosta energioiden risteämisestä, että jos sä ajattelet vaikka, että miten sun aivon puoliskot suhteutuu sun kehoon, nehän menee ristiin siten, että oikea aivopuolisko kontrolloi vasenta kehon puolta ja toisinpäin, niin tässä on jo yksi hyvä esimerkki siitä, että millä tavalla asioiden täytyy mennä ristiin sun kehossa. Ja sitten jos sä ajattelet ihan sun DNA-ketjua, niin siinähän ne ketjun osaset, niin ne menee nätisti ristikkäin koko ajan. Ja energeettisesti kuvio 8 on tosi tärkeä. Että jos me mikroskoopilla tarkasteltaisiin sun auran pintaa, niin se on ihan täynnä sellaista pienenpientä kahdeksikkoa. Se on ikään kuin semmoinen verkko. Niin sielläkin koko ajan kaikki menee ristiin. Eli siihen perustuu se, miten kaikki sun kehossa kuuluu mennä ristiin. Ja silloin kun ne ei mene ristiin, niin silloin sulla menee ne energiat suoraan tällä tavalla. Ja mä voin tässä vähän havainnollistaa, että miten mä itse testaan näitä asioita itselläni. Eli tässä lihastestauksessa, mitä me käytetään, niin voi käyttää mitä tahansa lihasta testivälineenä. Mutta silloin kun testaa itseään, mä vähän vapautan tätä mun mikrofonia, että tulee vähän pitemmälle. Eli kaikista helpointa itsetestauksessa, ainakin mulla itsellä, on se, että mä käytän mun reisilihasta siihen testaukseen. Mites kauas mun täytyy mennä, että näkyy. Eli tässä mä nostan mun jalkaa tällä tavalla. Ja sitten kun mä painan sitä alaspäin, niin nyt kun mun energiat hyvin risteen ja muuta, niin mun jalka tuntuu tosi jämäkän vahvalta tässä tilanteessa. Ja sitten mä käytän, tässä mun reisilihas on se lihas, mitä mä testaan. Eli mä testaan, että miten hyvin energia virtaa tässä mun reisilihaksessa.
Ja sitten mä voin tieten tahtoen tehdä tämän lihaksen heikoksi, että mä nipsautan tästä mun reidestä pari kertaa ja sen jälkeen se mun lihas on heikko. Eli tähän perustuu tämä testaus. Et testataan, missä tilanteessa sun lihas on vahva ja missä tilanteessa se on heikko. Ja sitten jos mä testaan tätä energioiden risteämistä, niin mä katson ekaksi tälleen vähän aikaa kahta suoraa viivaa. Ja sitten mä testaan, ja mulla se testaa heikkoa. Sitten mä katson tällä tavalla ristiä vähän aikaa, ja sen jälkeen testaan, ja se testaa mulla vahvaa, niin se on merkki siitä, että mulla tällä hetkellä ne energiat nätisti risteää. Ja sen mä myöskin tunnen mun olotilassa, että mulla aika herkästi ne energiat lakkaa risteämästä ja silloin mä todellakin tunnen itseni väsyneeksi, nuutuneeksi ja tosi sellaiseksi aikaansaamattomaksi. Mutta tällä hetkellä tämä asia siis on kohdallaan ja sen takia on virtaa tehdä asioita. Onko kenelläkään mitään kysyttävää näihin? Mä en tiedä, että varmaan pystytte siellä kirjoittamaan myöskin viestejä. Täällä Markit sanoi, että moikka. Ihanaa, että testasit täällä. Tervetuloa vaan mukaan. Moikka sullekin. Jos muutkin haluatte kertoa, että ketä täällä on mukana, niin olisi tosi kiva nähdä, ketkä täällä on kiinnostuneita olemaan mukana. Onko mitään kysyttävää näihin? Me ollaan tässä nyt paljon käyty läpi asioita, että minkälaisiin energiajärjestelmiin tällä Eden Energy Medicinellä vaikutetaan ja nyt sitten sitä, että minkälaisia perustavaa laatua olevia energeettisiä tarpeita sun keholla on. Jos ei kenelläkään ole kysyttävää, niin sitten mennään vaan eteenpäin. Eli sen takia mä halusin tähän ihan alkuun ottaa tällaisen videon, missä mä käyn läpi nyt tätä, että mitä tämä Eden Energy Medicine on. Koska mä yhtäkkiä havahduin huomaamaan, että mä hirveästi täällä, tai viime aikoina en voi edes sanoa, että olisin hirveästi tehnyt, mutta esittelen asioita ja kaikkea ja sitten mä en tiedä kuinka paljon te saatte näistä itsellenne ja tunnette semmoista vastakaikua ja muuta, jos ei tarkemmin tiedä, että mitä tämä on. Mutta periaate siis koko tässä Eden Energy Medicinessä on, että me näitä tekniikoita käyttävät, niin me ei ollenkaan hoideta itse asiassa fyysistä kehoa, vaikka ihmiset usein meidän luokse tulee fyysisten ongelmien vuoksi. Ja mäkin usein kyselen siinä alussa, että minkälaisiin asioihin sä kaipaat helpotusta ja apua, koska sillä mä saan niin kuin viitteitä siitä, että minkälaisia energeettisiä epätasapainotiloja sulla siellä sun kehossa hyvinkin voi olla. Ikään kuin semmoisia johtolankoja. Tämä on pitkälti sellaista salapoliisityötä, missä etsitään johtolankojen perusteella niin kuin niiden ongelmien juurisyitä. Niin sitä kautta sitten lähdetään etsimään niitä ja korjaamaan niitä energeettisiä epätasapainotiloja. Mutta tosiaan hoidettaessa niin mennään sinne, me täällä länsimaisessa maailmassa varsinkin, me ollaan totuttu siihen, että elämä on vain sitä, mitä me pystytään silmällä näkemään. Mutta ikävä kyllä tämä on tosi vaillinainen osuus totuudesta, sillä paljon on myöskin semmoista, mikä vaikuttaa suhun, mitä sä todella et voi nähdä. Eli sitäkään sun energeettistä kehoa on totta kai ihmisiä, jotka pystyy näkemään energiaa. Et esimerkiksi auran väri olisi tosi mielenkiintoista nähdä, minkä värinen kenenkin aura on. Mutta mä itse en ole kovinkaan visuaalinen ihminen, niin mä en pysty mitään tällaisia näkemään. Mutta mä tunnen tosi voimakkaasti, että kun mä esimerkiksi hoidan mun asiakkaita,
mun kädet on sen asiakkaan keholla tai mun omalla keholla tietyissä akupainantapisteissä, niin mä tunnen sen energiavirran tosi voimakkaasti. Ja silloin kun se tuntuu voimakkaasti, eli kun mä kosketaan, niin se hoidettavan ihmisen energia virtaa mun oman kehon läpi. Ja sen perusteella, että jos mä tunnen jossain tosi voimakasta energiavirtausta, niin silloin se tietysti kertoo mulle, että nyt me ollaan jossain merkityksellisessä kohdassa tekemässä merkityksellisiä asioita sen hoidettavan ihmisen keholle. Mutta tosiaan olin sanomassa lyhyesti ja ytimekkäästi sitä, että en hoida ollenkaan fyysistä kehoa, vaan ainoastaan parannan energiavirtauksia energeettisessä kehossa ja se sitten huoltaa sitä fyysistä kehoa. Eli nämä kaikki tällaiset hoidot, missä me mennään sinne energeettiseen kehoon, niin se on todellista ennaltaehkäisevää työtä, koska kaikki asiat, sellaiset mitä ilmenee sun fyysisessä kehossa, mitä vaivoja tai sairauksia sulla kenties on, niin ne kaikki on ilmennyt sun fyysisessä kehossa epätasapainotiloina jo kauan ennen kuin sulle on tämä vaiva tai sairaus puhjennut. Eli sen takia, jos aletaan hoitamaan näitä asioita ajoissa, puretaan ne epätasapainotilat siellä ajoissa, niin silloin sun fyysiseen kehoon ei pääse ilmenemään minkäänlaisia ongelmia. Mutta sitten jos ne epätasapainotilat on siellä ollut jo pitkän aikaa, niin sitten ne lopulta ikään kuin saastuttaa sen fyysisen kehon. Et jos me ajatellaan, tervetuloa mukaan Anna. Anna on yksi näistä harvoista Eden Energy Medicine hoitajista myöskin täällä asuu vaan tuolla Ahvenanmaalla, mutta on yksi ensimmäisiä täällä meillä Suomessa. Kiva saada kollegoitakin mukaan. Mutta mitä olin siis sanomassa? Niin, että jos ruvetaan ajoissa niitä epätasapainotiloja siellä energeettisessä kehossa hoitamaan, niin silloin pystytään ennaltaehkäisemään tosi tehokkaasti niitä fyysisiä ongelmia. Se on niin kaikki fyysiset vaivat, mitä sun kehossa on, mutta sen lisäksi pystytään tehokkaasti hoitamaan myös tunnepuolen asioita, psyykkisiä asioita. Että tässä minkälaisia pisteitä sun kehossa on, mä oon jo maininnut ne akupainantapisteet, mutta sen lisäksi sun kehossa on myöskin niin sanottuja neurolymfaattisia pisteitä. Ne on sellaisia pisteitä, jotka tehokkaasti puhdistaa sun kehoa. Usein sairauksien ja vaivojen taustalla on se, että sulla on kerääntynyt sun kehoon paljon kuonaa. Niin fyysistä kuonaa, mitä sitten tämä lymfajärjestelmä sun kehossa kuljettaa sitä kuonaa pois kehosta. Eli tähän väliin mä voisin mainita sen, että on ihan niin kuin tässä tieteellisessä maailmassa, länsimaisessa maailmassa, on saatu jo viitteitä ihan tällaisiin tutkimuksellisiin menetelmiin, että nämä energiakanavat todella sijaitsee sun kehosta, mutta siitä ei niin kuin vallitse vielä sellaista konsensusta, että ne olisi todella tunnustettaisiin, että lääkäritkin tunnustaisi, että sellaisia meillä kehossa todella on. Sen lisäksi meillä on tämä lymfakierto, lymfajärjestelmä meidän kehossa ja sitten verisuonisto. Eli näähän meillä kaikki jo tunnustaa, että nämä on olemassa. Eli nämä energiakanavat ja nämä kaikenlaiset pisteet siinä, nämä neurolymfaattiset pisteet, niin ne on yhteydessä sun lymfakiertoon ja sen takia kun sä aktivoit niitä neurolymfaattisia pisteitä, niin se sieltä vapauttaa sun kehosta niitä kaikenlaisia kuona-aineita sinne lymfakiertoon, mutta sen lisäksi se myöskin vapauttaa semmoista toksista energiaa, mitä sun energiakanavissa on. Me voitaisiin kaikki yhdessä kokeilla joitain tällaisia neurolymfaattisia pisteitä sun kehossa.
Ja kun sä hierot niitä, niin jos ne tuntuu aroilta tai jopa tosi kipeiltä, niin silloin se on merkki siitä, että energia ei siellä kunnolla virtaa. Ja silloin niitä on tosi tärkeää aktivoida ja sillä tavalla puhdistaa. Aloitetaan sydänmeridiaanin pisteestä. Eli sydänmeridiaani silloin, kun se on vähän niin kuin tukossa ja epätasapainossa, niin se itsellä ainakin mulla on, tämä sydänmeridiaani kuuluu tulielementtiin, joka on se mun sekundäärinen elementti, niin silloin kun mulla virtaa mun sydänmeridiaanista liian vähän energiaa, niin silloin mä en pysty kunnolla nukkumaan. Eli mä en kirjaimellisesti vaan pysty nukahtamaan ennen kuin mä tuon sinne lisää energiaa. Uniongelmat on yksi sellainen osa-alue, joita mä oon hoitanut itselläni tosi paljon ja myöskin menestyksellä muilla ihmisillä. Mutta katsotaan, missä on sydänmeridiaanin tämmöinen neurolymfaattinen puhdistava piste. Eli se täällä, jos sä etsit siitä, missä sun kainalo alkaa, ja sitten siitä tuut tänne rinnan yläpuolelle. Eli se on suunnilleen niin kuin tämän kainalon linjassa ja sitten täältä, jos nännin kohdalta tuut ylös, niin siellä kulmauksessa. Ja siinä on ihan, tunnistat sellaisen huovan, niin se sydänmeridiaanin neurolymfaattinen, eli sitä meridiaania puhdistava piste on tässä kohdassa. Ja sitten sä voit sitä ihan tälle 2 sormella painat ja pyöreällä liikkeellä aktivoit. Eli seuraapa, miltä se tuntuu. Jos joku haluaa kertoa, miltä se tuntuu. Et jos sä pystyt sitä hieromaan ihan tälle ongelmitta, että se ei mitenkään satu tai tunnu epämiellyttävältä, niin silloin siellä ei ole kuonaa, se ei kaipaa puhdistusta. Mutta sitten jos se taas tuntuu tosi epämiellyttävältä ja jopa kipeältä, niin silloin useinhan me ajatellaan, että jos nämä pisteet on kipeitä, että apua, sit mä en halua niihin koskea. Mutta itse asiassa se on just päinvastoin merkki siitä, että silloin sä todella se piste kaipaa sulta huomiota ja sitä tulee aktivoida. Haluaako kukaan kertoa, miltä tuntuu? Mulla itsellä tämä nyt tuntuu ihan jopa mukavalta, mutta joskus aikoinaan, silloin kun mä aloin työstää mun omaa kehoa, niin nämä pisteet oli niin arat, että mä hädintuskin pystyin niihin koskemaan. Ja sitten voidaan käydään läpi yleinen ongelma. Tosi keskeisessä roolissa meidän kehossa on munuaismeridiaani, koska se vastaa semmoisesta elinvoimasta meidän kehossa. Ja talviaika on vesielementin aikaa ja munuaismeridiaani kuuluu siihen vesielementtiin. Eli jos sulla nyt vesielementti on siellä pois tasapainosta ja erityisesti se munuaismeridiaani, niin se näyttäytyy nyt pitkälti semmoisena väsymyksenä. Eli tänä pimeänä aikana monesti me tunnetaan sitä semmoista kaamosväsymystä. Niin se johtuu pitkälti siitä, no tietysti siitä energioiden risteämättömyydestä, mutta myöskin siitä, että se munuaismeridiaani siellä on vähän tukossa. Eli munuaismeridiaanin puhdistavia pisteitä löytyy täältä käsivarresta. Eli jos sä täältä tälleen pisteitä puristelet ja hierot, niin täältä sä voit kokeilla. Okei, Anna kertoo, että sydänpiste on kipeämpi oikealla puolella tänään. Joo, puolierot on ihan normaaleja, eli usein huomaan sekä itsellä että myöskin mun hoidettavilla ihmisillä, niin siellä vasen puoli meidän kehosta on semmoinen yin-puoli, eli jos sä yhtään tunnet tätä kiinalaista lääketiedettä, niin aina pyritään yinin ja yangin tasapainoon, niin meillä etupuoli kehosta ja vasen puoli kehoa on sun yin-osa sun kehossa, ja sitten taas kehon takapuoli ja oikea puoli sun kehosta, niin ne edustaa taas yang-elementtiä sun kehossa.
Eli usein siitäkin, no nämä menee kyllä ristiinkin, kun kokeilee erilaisia asioita hoidettavan kehossa, niin siellä jotain voi näyttäytyä niin kuin kipeämpänä vasemmalla puolella ja jotain toista oikealla puolella, mutta useimmiten on niin, että ihminen tunnistaa ihan selkeästi, että asiat useimmiten esiintyy jommalla kummalla puolella. Et mulla itsellä silloin kun yin ja yang on tasapainossa, niin silloinhan sulla on kaikki hyvin, sun keho on siinä tasapainossa. Mutta silloin kun se ei ole tasapainossa, niin silloin se on jompaan kumpaan puoleen kallellaan, joko liikaa yiniä tai liikaa yangia. Niin mulla itsellä on pääsääntöisesti ongelmat mun vasemmalla yin-puolella kehoa. Yin edustaa semmoista feminiinistä energiaa ja yang taas enemmän maskuliinista, voimakasta energiaa, niin mulla itsellä myöskin no tästäkin yinistä ja yangista voisi puhua vaikka miten paljon, mutta yin on enemmän semmoista sisäänpäin kääntyvää energiaa, kun taas yang on enemmän semmoista ulospäin suuntautuvaa. Eli kaikista tällaisista sä pystyt vähän niin kuin siitä, että missä ne sun ongelmat on kummalla puolella. Ja sitten, jos sä tarkastelet, saat kosketusta sun tunteisiin ja kaikkia tällaisia, niin kääntyykö ne enemmän tänne sun sisäiseen maailmaan vai suuntautuuko ne enemmän ulospäin. Niin siitä kaikesta sä saat vähän tietoa siitä, että millä tolalla sun oma keho on. Myöskin yin on kylmää energiaa, yang on kuumaa, lämmintä energiaa. Jos mä ajattelen esimerkiksi mua ja mun miestä, niin me ollaan täysin päinvastaiset energiat. Et meillä on ihan kehossa eri säädetty termostaatit ihan eri tasoille. Et silloin kun mulla on sopiva olo, ettei ole kylmä, niin sitten mun mies jo hikeä valuen siinä puuskuttaa mun vieressä. Ja sitten kun hänellä on sopiva, niin sitten mä hytisen kylmästä. Eli mä oon se yin persoona meidän perheessä ja hän on se yang persoona. Että se sitten tasapainotellaan näiden kahden välillä. Mutta usein kun tarvii just löytää se tasapaino näiden kahden väliltä, niin nyt sitten me tällä tavalla pariskuntana tasapainotamme toinen toistamme. Mutta tämä on tosi kiehtovaa tämä yin ja yang, että millä tavalla näitä kun tasapainotetaan. Silloin kun mulla selkeästi niin kun keho menee pois tasapainosta, niin mä oon tosi viluinen ihminen. Ja sitten taas kun mulla on keho kunnolla tasapainossa, niin silloin toimii tämä lämmönsäätelykin paljon paremmin. Onko kenelläkään muulla mitään kommentoitavaa itsellä? Tunnistatko tästä, kun mä puhun, että kumpaa sä edustat itse? Että ootko sä enemmän se kuumaverinen vai kylmäverinen ja kummalla puolella kehoa sun ongelmat useimmiten näyttäytyy? Mutta joo, me jäätiin siis tähän testailemaan vähän, että miltä sun munuaismeridiaanista tuntuu. Eli täältä, jossa kummaltakin puolelta hierot näitä pisteitä täällä sun käsivarren yläosassa, niin tuntuuko siellä? Mulla itsellä herkästi, niin kuin tämä munuaismeridiaani on poissa tasapainosta, niin mulla itse asiassa täällä vähän tuntuu. Kummallakin puolella ei niin kipeänä, etten pystyisi hieromaan, mutta sellainen tuntee, että siellä puhdistamisen tarvetta on. Kokeiletko itse, miltä sulla tuntuu? Ja sitten esimerkiksi keuhkomeridiaanin puhdistavia pisteitä on täällä, kun sä tunnustelet sun näiden kylkiluiden välejä. Jos sä hierot täältä kylkiluiden väleistä, niin jos siellä tuntuu arkuutta, niin silloin se on merkki. Eli täällä nämä ylimpien mä sanon koko ajan keuhkoluiden, kun nämä kylkiluiden välit, niin ne edustaa sitä keuhkomeridiaania. Ja sitten kun mennään vielä alaspäin, niin sit sieltä alkaa tulla sappirakkomeridiaania. Mutta kaikilla tällaisilla meidän keholla on ihan ympäriinsä näitä tällaisia puhdistavia pisteitä ja ne kaikki on sidoksissa eri meridiaaneihin. Ja kun niitä kokeilet, usein mä hoitosessiossa ihan käyn näitä pisteitä
mun hoidettavan kehossa läpi ja sillä tavalla mä saan jo informaatiota siitä, että millä tolalla se keho on. Ja tosiaan, että jos niissä on kuonaa, niin sitten yksi helppo tapa tasapainottaa sitä meridiaania on aktivoida näitä puhdistavia pisteitä. Eli nämä on niin kutsuttuja neurolymfaattisia pisteitä. Sitten meillä on kehossa neurovaskulaarisia pisteitä. Ne sijaitsee päässä ja niiden kautta pystyy tehokkaasti hoitamaan tunnepuolen asioita. Eli nämä kiinalaisen lääketieteen mukaiset elementit, niin nämä on kytköksissä voimakkaasti tunnepuolen asioihin ja niitä tasapainotetaan täältä pään kautta. Eli täällä esimerkiksi jos stressi on semmoinen tosi yleinen, mitä meillä kaikilla on kertyneenä kehoon, niin tällaiset stressimeridiaanin neurovaskulaariset pisteet sijaitsee täällä ohimolla, niin sä voit, ja sitten tässä on semmoiset yleiset neurovaskulaariset pisteet tässä otsalla. Tässä on semmoiset kohoumat, niin jos sä laitat peukalot tänne sun korvien vierelle ja sitten sormia tähän keskelle otsaa ja tällä tavalla, voit käydä ihan makuulla ja olla tällä tavalla, niin sillä tavalla sä pystyt tyynnyttelemään ja vähentämään sitä stressiä sun kehosta. Eli tällä tavalla toimii. Ja sitten taas jokaiselle meridiaanille on ne omat neurovaskulaariset pisteet sun päässä. Ja sitten siellä kans, kun mä pitelen mun asiakkaan näitä pisteitä, niin jos mä tunnen tosi voimakkaasti virtausta jossain tietyissä pisteissä, niin se kertoo mulle jo, antaa paljon informaatiota siitä, että siellä meridiaanissa on jotain meneillään. Ja näiden pisteiden kautta pystytään kirjaimellisesti ohjaamaan verenkiertoa sun kehossa. Eli sen takia pystytään ihan niin kuin elvyttämään. Että nämä, kuten olen jo maininnut, täällä keuhkomeridiaania, sydänmeridiaania, sitten on ohutsuolelle ja paksusuolelle meridiaanille, pernalle. Kaikille sisäelimille on oma meridiaaninsa ja se kulkee niin kuin sen elimen kautta. Eli täältä päänpisteiden kautta pystytään kirjaimellisesti ihan ohjailemaan verenkiertoa niissä elimissä. Eli tosi tärkeitä pisteitä nekin. Ja sitten on tosiaan näitä akupainantapisteitä, eli kaikkia näitä käytetään hyväksi silloin, kun hoidetaan Eden Energy Medicine tekniikoiden avulla ihmisiä. Eli monesta eri näkökulmasta hoidetaan. Nyt mä oon puhunut kauan aikaa itsekseni tässä. Olisiko kenelläkään mitään kommenttia, kysymystä? Minkälaisia ajatuksia nämä asiat teissä herättää? Eli mä tiedän, että täällä tulee, vaikka mä yritän mahdollisimman vähän käyttää semmoisia vaikeita termejä, yritän puhua mahdollisimman kansantajuisesti, niin silti totta kai, kun tässä mennään niin erilaiseen maailmaan kuin mitä länsimainen lääketiede edustaa, niin siellä väkisinkin tulee sellaisia tosi uusia asioita, joita mä toivon, että ne herättää sussa ajatuksia. Eli tällä tavalla mä nyt ajattelin, että mä pystyn tuomaan teille esiin vähän sitä just, että mistä tässä Eden Energy Medicinessä on kyse. Ja sitten jos mä palaan nyt tosiaan näihin perustavaa laatua oleviin energeettisiin asioihin sun kehossa, niin mä mainitsin sen energioiden risteämisen ja auran. Mutta sen lisäksi on myöskin tosi tärkeää, että sä oot maadottunut. Eli usein sä tunnistat sen sellaisista merkeistä, että milloin sä et ole maadottunut. Että sä oot liikaa niin kuin päässä. Sun päässä ajatukset niin kuin virtaa, että sä et pysty kertakaikkisesti katkaisemaan sitä ajatusvirtaa. Että siellä sun pää on todella kiireinen. Voi olla, että välillä, niin kuin, jos voisi höyry nousta, niin se nousisi sieltä. Ja sitten sulla saattaa esiintyä päänsärkyä ja sitä semmoista tukkosuutta sun päässä.
niin se on merkki siitä, että energia pakkaa tänne sun päähän ja silloin sitä täytyy työntää sieltä kohti jalkoja sillä tavalla, että sä pystyt sen kautta maadottumaan. Kaikenlaiset sä voit hieroa ja painella sun täältä jalkapohjia ja jalkapöytiä täällä ja muuta sillä tavalla edistää sitä energiavirtausta sun jaloissa. Se edistää muun muassa maadottumista. Katsotaan jollain tällä live-videolla, niin mä käyn tarkemmin läpi sitä, että mitä kaikkea se maadottuminen edellyttää. Mutta se on yksi näistä perustavaa laatua olevista asioista. Ja mä oon itse myöskin, mä aloitin tämän oman taipaleeni ravitsemusasioista ja sitten mä opiskelin sen jälkeen joogaohjaajaksi, sitten vasta löysin tämän Eden Energy Medicinen. Niin usein ajatellaan, että jooga on tosi maadottavaa ja onhan se esimerkiksi yin-jooga, sellaista tosi syvävenyttävää, niin totta kai se maadottaa, mutta siitä huolimatta mä oon nyt itseni ohella myöskin päässyt tutkimaan muutaman joogaohjaajan kehoa. Ja lähes poikkeuksetta se, että me ei olla kunnolla maadottuneita, niin se on tosi yleistä ja sitä esiintyy myöskin niillä, jotka tekee paljon joogaa. Eli tästä voi päätellä, että ehkä se jooga ei nyt niin hirveän maadottavaa sitten lopulta ole silloin, jos sulla on semmoisen syvällisempi maadottumisongelma sun kehossa. Et jos sulla ei ole sitä ongelmaa, niin sitten totta kai asiat on siltä osin kunnossa. Mutta mä esimerkiksi, kun mä olin kuukauden Intiassa joogaohjaajakoulutuksessa, niin siellä meidät opetettiin seisomaan päällämme. Ja meille kerrottiin, että se on kaikille hyväksi. Mutta sitten itse asiassa mä totesin, kun mä aloin opiskelemaan tätä Eden Energy Medicinea ja meidän ryhmässä oli yksi intialainen tyttö mukana ja hän puhui mulle sitä, että hän ei pysty seisomaan päällään, koska se poistaa maadottumisen kokonaan. Niin sitten mä rupesin itsekin miettimään sitä, koska mä aloitin päiväni seisomalla vähän aikaa päälläni ja sitten mä rupesin miettimään, että hetkinen, että tuntuu, että mä sain sen joogan avulla tämän mun ahdistuneisuusoireilun vähäksi aikaa häviämään, mutta sitten se alkoi tulla takaisin ja se voimistui koko ajan. Niin itse asiassa se, että tämä itselläni, kun mulla on se taipumus herkästi kokea ahdistusta, niin mulla yksi siellä taustalla on tietysti sydänmeridianin epätasapaino, mutta myöskin maadottumisen puute. Ja sillä, että mä seisoin joka päivä päälläni, niin kirjaimellisesti jalat kohti taivasta, niin voi kuvitella silloin, kun sun jalkapohjat ei ole kosketuksissa maahan, että mitä tapahtuu sun maadottumiselle. Eli mä koko ajan sillä päällä seisonnalla, niin mä häiritsin sitä mun kehon maadottuneisuutta ja se pahenti sitä mun ahdistuneisuutta. Eli sen jälkeen, kun mä tajusin tämän, niin sitten mä lopetin sen päällä seisomisen ja sen jälkeen olen muutaman kerran ihan vaan puhtaasta halusta seisoa päällä, niin seisonut vähän aikaa, mutta muuten mä en sitä todellakaan tee päivittäin. Eli se on semmoinen, joka todella vaikuttaa. Ja sitten yksi merkittävä asia on myös se, että samalla lailla kuin maapallolla on pohjois- ja etelänapa, niin samalla tavalla myöskin sun keholla on nämä pohjois- ja etelänapa. Eli täällä päälain päällä kuuluu olla pohjoisnapa ja jalkapohjien alla kuuluu olla etelänapa. Ja mitä moninaisimmista syistä, esimerkiksi nämä kaikki 5G ja kaikki, että meidän ympärillähän on valtava määrä kaikenlaista elektromagneettista säteilyä, niin nämä esimerkiksi sekoittaa meidän omia energiakenttiä ja sitten on monenlaisia muita syitä myöskin. Niin mulla itsellä alkuun esimerkiksi nämä navat pyöri ympäri ihan hullulailla. Et esimerkiksi lentäminen oli mulle sellainen, että aina kun ei ollut kosketuksissa maahan, niin ihan tuntui, että ne ei millään pysy oikein päin. Niin tämä on myös yksi sellainen asia, mistä mä oon kuvannut videon aikaisemmin. Eli miten nämä magneettiset navat saadaan käännettyä oikein päin.
Eli mulla on täällä nyt, mä voisin samalla vähän esitellä nopeasti tätä mun tällaista työvälinepussukkaa. Niin, työväline siihen, että millä sä saat sun magneettiset navat kääntymään oikeinpäin, on se, että sä ensinnäkin on hyvä testata, että magneetti tarttuu tähän lusikkaan kiinni, koska tässä pitää olla magneettista ominaisuutta tässä lusikassa, että se toimii. Ja sitten mitä sä tällä lusikalla teet on, niin sä tällä kuperalla puolella hierot kauttaaltaan sun jalkapohjat molemmat ja sitten myöskin jalkapöydän päältä. Niin sillä mä aina naureskelen ja kerron mun asiakkaille, että laitapa lusikka tonne sun käsilaukkuun sellainen, että sä aina tarvittaessa pystyt lusikoimaan sun jalat ja sitten se on hyvä olla yöpöydällä sängyn vieressä. Koska esimerkiksi se, että sä lusikoit sun jalkapohjat illalla ennen nukkumaan menoa, niin se edistää hyvää unenlaatua. Niin tällaisia, nämä kaikki on semmoisia tosi tärkeitä, että jos nämä asiat ei ole kunnossa, niin silloin on tosi vaikea saada myöskään niitä muita epätasapainotilojen korjauksia pysymään. Et ehkä näistä niin kuin kaikista tärkein on se energioiden risteäminen. Että jos ne ei ristee, niin silloin tehdään vähän niin kuin hukkatyötä. Et mitä tahansa mä aina hoitosession aikana tasapainotan, niin jos ei ne energiat ristee, niin silloin ne pienemmällä todennäköisyydellä ne korjaukset pitää. Elikkä tällaisia asioita. Me ollaan nyt tässä jo tunnin verran. Minä olen täällä yksin puhelua harrastanut, niin mä luulen, että tämä antaa nyt jo tosi hyvää kuvaa siitä, että mistä tässä on kyse. Eli todella kiehtovia asioita ja niin kuin tässä on jo tullut selväksi, niin tämä on vienyt mun sydämen ihan kokonaan. Ja tosiaankin toivon, että olisin tähän jo törmännyt paljon aikaisemmin, mutta koskaan ei ole myöhäistä. Eli nyt tällä tiellä vankasti ollaan. Ja mikä tässä on ehkä kaikista ihaninta tässä Eden Energy Medicinessä sen lisäksi, että sä pystyt tekemään tätä omilla käsillä, niin on myöskin se, että silloin kun me mennään tuonne energeettiseen kehoon, niin sillä ei ole oikeastaan mitään merkitystä, että mikä fyysinen ongelma tai psyykkinen ongelma sulla on, koska ne epätasapainotilat vaan kuvastaa niin kuin meidän kehossa, totta kai niihin liittyy, että esimerkiksi jos me ajatellaan munuaismeridiaanin epätasapainoa, niin usein niin kuin kipu esimerkiksi on sitä, että energia pakkaa jollekin alueelle. Niin jos me ajatellaan, että sulla on munuaismeridiaanissa liikaa energiaa, niin jos se ilmenee sulla fyysisenä oireena, niin sulla voi olla kipua joko täällä hartian seudussa tai sitten alaselässä. Et mulla esimerkiksi niin kun silloin, kun mulla esiintyy tai on liikaa energiaa mun munuaismeridiaanissa, niin mulla se yleensä ilmenee täällä hartiaseudussa. Ei se välttämättä ilmene kipuna ollenkaan, se voi ilmetä vaan vaikka niin kuin tunnetilana. Mutta sitten mun miehellä se ilmenee taas täällä alaselässä. Että se voi, kuten aikaisemmin jo sanoin, meidän kaikkien kehot on yksilöllisiä ja sen takia mä puhunkin, että mulla esimerkiksi ahdistuneisuus liittyy siihen sydänmeridiaaniin ja maadottumisen puutteeseen, mutta sitten sulla esimerkiksi sun keho viestittää näistä epätasapainotiloista sulle jollakin tavalla, mutta silloin kun ne on jatkunut tosi pitkään ja siellä on monenlaista epätasapainotilaa, niin se on niinku niiden sun kehon viestien sekamelska, että sä et tunnista niitä viestejä, mitä sun keho sulle lähettää. Mutta sitten kun sä alat tasapainottamaan sun kehoa, ja se semmoinen melu vaimenee, niin sit sun on helpompi alkaa tunnistamaan sitä, että hetkinen, että mulla esimerkiksi, nyt mulla tuntuu se ahdistusmöykky täällä mun rinnasta, niin sit mä ensimmäisenä osaan tarkistaa, että onko nämä mun magneettiset navat oikein päin, ja sitten, että onko mä maadottunut ja millä tolalla mun sydänmeridiaani on.
Eli sitten sun on paljon helpompi alkaa kuuntelemaan niitä sun kehon viestejä. Sä pystyt kuulemaan jo, koska sun kehohan viestii sulle koko ajan. Ja alkuun se kuiskaa. Jos et sä kuuntele sitä kuiskausta, niin sitten se alkaa lopulta huutamaan ja kirkumaan sulle. Eli siinä vaiheessa sulla on jo joku voimakkaampi vaiva tai sairaus. Eli silloin kun sä alat tasapainottamaan sun kehoa ja saavutat sen tasapainon, niin sit sä tunnistat tosi herkästi, jos sun keho luisuu pois siitä tasapainosta. Energiahan on koko ajan liikkeessä ja sen takia se tasapaino järkkyy, että me ei saada sitä koko ajan pysymään kehoa siinä tasapainossa. Niin sit sä pystyt tunnistamaan näitä heilahteluja ja näitä tällaisia epätasapainotiloja paljon herkemmin. Eli se just on myöskin hienous tässä Aiden Energy Medicinessä, että tämä ensinnäkin opettaa niin kuin luomaan yhteyden sinun ja sinun kehosi välille sillä tavalla, että sun on helpompi tunnistaa niitä sun kehon viestejä. Noniin. Eli paljon on jo tullut asiaa. Mä taidan nyt lopetella tähän. Jos jollakulla on nyt kysyttävää, kommentoitavaa, jos olet tehnyt jotain aha-elämyksiä nyt sun omaa kehoa ja kehoon ja hyvinvointiin liittyen, niin sä voit aina myöskin kirjoittaa mulle siitä viestiä jälkeenpäin. Yleensä kun saa tällaista uutta tietoa, niin se myöskin, jos sä tunnet kiinnostusta näihin asioihin, niin se hyvinkin voi laittaa sut miettimään ja tekemään aha-elämyksiä, että ai jaa, tästähän tämä johtuukin, miksi mulla on sellaista ja tällaista. Sillä kaikilla meillä on omat yksilölliset epätasapainotilamme, että ei ole varmaan yhtäkään ihmistä, jolla ei minkäänlaisia epätasapainotiloja olisi. Eli se on ihan täysin normaalia. Ja se on normaalia, että ne painottuu enemmän toiselle puolelle kehoa kuin toiselle. Ja tosiaan me kaikki ollaan yksilöitä ja sen takia tässä myöskin on hienoa tässä Aiden Energy Medicinessä, että sen lihastestauksen avulla mä pystyn aina, kuka tahansa joka tätä tekee, niin pystyy sen lihastestauksen avulla löytämään just sen tietyn ihmisen yksilölliset energeettiset epätasapainotilat. Ja siihen tämä koko teho perustuu, että ei hoideta mitään keskimääräistä, vaan hoidetaan juuri sinua, että mitkä ne sinun oman kehon energeettiset epätasapainotilat on. Ne kun korjataan, niin sitten tuloksia alkaa syntymään. Eli sen takia oikeastaan mulla ei ole käynyt yhtäkään ihmistä hoidettavan sellainen, että mä en olisi pystynyt millään tavalla auttamaan, että se ihminen ei olisi omassa kehossaan tuntenut sitä eroa. No niin, jos ei ole mitään kommentoitavaa, niin lopetetaan tällä kertaa tähän. Seuraavan kerran mä pidän live ensi tiistaina, sama aika, 12.15. Tervetuloa silloin mukaan. En ole vielä nyt päättänyt, mistä aiheesta silloin puhutaan, mutta se selviää pian. Mä laitan sille mun Palauta energia elämääsi -sivustolle tietoa ennen sitä liveä, että mistä aiheesta silloin keskustellaan. No niin, eli kiitti, että olit mukana tällä kertaa. Toivottavasti nähdään myöhemmin uudestaan. Paljon on mielenkiintoisia asioita mulla mielen päällä, mistä mä haluan teille kertoa. Elikkä mukavaa perjantaipäivää ja mukavaa viikonloppua. Nähdään taas ensi tiistaina. Moikka moi!